tehdään Lotan kanssa tänään Sister Tag. Moi. Oho. Ja tuo minun sisko. Moi, on Lotta. Meillä on tässä nyt kysymyksiä ja aloitetaan. Parhaat puolet siskosta. Pitääkö mun vastata? Sie vastaat minusta eka. Se on tommonen suorasanainen. Onko se hyvä asia? On se ilmaisee oman mielipiteensä. Aha. On rohkea. No Lotassa. En mieti, ja ehkä se kun se niin kun se olisi, kun se tekee noita kaikkia haastatteluita ja sitten se olisi päässä olisi kaikkia tuommoisia haastattelujuttuja ja semmosia. Eikö minun luonteessa ole mitään hyvää? Keksi ees. Kiltti joskus. Huonot puolet siskosta. Se kun aina kun minä menen Lotahuoneeseen, se alkaa aina huutaa mulle. Se on tosi ärsyttävää, koska minä en voi edes mennä sen huoneeseen. Ja sit se alkaa huutaa ja sitten kaikki alkaa huutaa mulle. Se kitisee. Hauskinta mitä voi tehdä yhdessä. Katso salkkareita. Joo, vanhoja salkkareita. Hauskin muisto. Ehkä ulkomailla. Mikä sieltä? En mietiä. No kaikki. Kaikki ulkomaanreissut. Joo. Teettekö mitään yhdessä? Katsotaan salkkareita. Todellakin. Tuleeko teille paljonkin riitaa? Joka päivä? No ei nyt ihan joka. No melkein. Mistä yleensä riitelette? Mä yritän olla tosi kivaa, Joo, mutta niin sitten vissiin. Lotta alkaa aina huutaa mulle. Vaikka mä yritän olla ihan nätisti keskustella ja siellä että aina huutaa niin Joo, kuin niinpä eilenkin. vissiin. Niin kuin eilenkin. Niinpä vissiin yrität keskustella pääaukoja. Mutta ei tapella tässä. No niin mitä? No ei, hypätään toi yli. Kumpikin kertoo jotain positiivista toisesta. Hypätäänkö yli? Me kerrottiin jo. Onko teillä yhteisiä kavereita? On. Ketä? On niitä. Jaa. Mitä eläintä toinen kuvastaa? Se oot porsas. Sä oot käärme. Miten me on käärme? Sä oot yhtä ärsyttävä. Aha. Ulkonäköasteella 1-5 Lotalle. Se on siinä 1-2. 5. Ottaa siinä 2 paikkeilla. Tai 3. Varmaan se 3. Juu. Tai 4. No ei se 5 ole. Ehkä 3. No niin, ja minä olen 5. Oota, mikä on 5 puolet? 2,5. 2,5. Aha, no se on sitten 1,5. Boom. Kuvatkaa toisenne yhdellä sanalla. Huutaja. En oo. Se ei kuvasta minusta kaikkea. Rohkea. Sinusta. Sinä olet sosiaalinen. Kuinka monta vuotta olette? Lotta on 16. Täytän 17. Se täyttää 17. Ja minä täytän 13. Mikä on hauskin reissu yhdessä? Joku ulkomaanmatkasta. Ulkomaanmatka, mutta mikä niistä? Niitä niin paljon. En tiedä. Varmaan joku niistä ensimmäisistä. Joo, varmaan ensimmäistä. No mutta tässä oli tämä video, siinä oli kysymykset ja me nähdään sitten ensi videossa. Ja sitten käykää seuraamaan mua Instagramissa Lotta-Katriina. Sitten jos haluatte kuulla mun tekemiä radiojuttuja, niin sitten Adapteri-hanke, semmonen YouTube-kanava, niin sieltä löytää kaikki Robinia, Mikael Gabriel ja Kasmiria. Nyt ehkä kuulette, kun Mikael Gabriel sekin tuolla taustalla mun huoneesta. Joo. Moi. Niin, minun pitää sanoa vielä se minun Instagramissa, että minä joudun tekemään uuden Instagramin, se on Anskuapsi. Mulla oli ensin se Anskuapsi official, mutta minä joudun tekemään sitten uuden, niin käykää seuraamassa Anskuapsi siellä ja silleen, no niin, hei hei. Moi.